Kato, morjesta. Sinäks nämä lapset ajoivat äsken pois tästä? Minä ja... Juu, ei mitään, painu sisälle siitä. Ei. Sulla on mitään valtuuksia, sulla on mitään valtuuksia. Pihasta vittu pätkääkään. Ja tässä saa lapset leikki, jos ne haluaa. Sä et vittu sitä voi kieltää. Kuule, tää on yksityisalue. Millä tavalla Millä tavalla yksityisalue? yksityisalue? Meidän piha. Tämä... Teidän piha. Onko tämä omakotitalo? Onko tämä sinun tontti? Ei. Niin, Ei ole sisään siitä. Sä aivan. omistat osakkeen tästä. Ettekä yhtään tonppia. enempää. Mene sisään siitä. Tai mä soitan poliisi. Niin, sopii. Mä soitan sulle poliisi. Tää on talo. Yhtiön hallituksen päätös. Mitäs tässä on pahaa tehty? Lapset vittu leikkii! Leikkit kentällä. Ai teidän pihalla ei saa leikkiä vai? Meillä on omat lapset. No eihän, saaks ne leikkiä tossa sitten? Totta kai. Ai jaa, niin että meidän lapset ei saa leikkiä, jos me ollaan kylässä tässä talossa. Älä viitti paskaa. Mene nyt helvettiin Niin. sitä ja oikeasti möykkäämään sitä lapsille. No, kuunnellaan jälkeen. Mikäs te asunnon numero ja sukunimi? Lähtekää pois. Eihän Mä lähetä. sukunimi, niin Ei, kun me ajateltiin nyt jäädä tähän näin. asia. Älä hölmöile. Niin. Oot sä tyhmä? Oot sä valmis selvittää? Olen. Vittu, nauraa Mamma tulee vittuille niinku lapsille siitä, että lapset leikkii leikkarilla. Onko sun kaikki ihan kotona? Tuolta naapurin rapusta alas, kun lapset sanoo, että täällä mummo ajaa meidät helvettiin. Niin ajaa. Millä vitun Millä oikeudella? ajat lapset pois tästä? Tää on meidän piha. Tää meidän piha. Ymmärrätte tyhmä? Tyhmä. No todella. Mene sinä ihan oikeesti harppu sisälle vittu siitä nyt. Tää ei oo... Mene sinä nyt sisälle keinutuoliin keinumalhaan. Tämä ei... Tämä on lasten leikkipaikka, mikä on tarkoitettu lapsille leikittäväksi. Ei ole! Onko tää mummoille leikittäväksi? Niin. Juu, on. Kyllä. Menet sä rollaattorin pyöriin tohon. Juu. Mene sisälle nyt siitä ihan oikeesti, eli mä soitan poliisit. Kuule, tästä tulee kuule sulle tieto. Sulle tulee kuule tieto. Vuokra-ihmiset, viititte Vuokra-ihmiset! Pidätkö mua jotenkin alentavana, joku vuokraihminen? Ootko sä joku tän talon alkuperäisasukas niinku tuollakin? Joo, just. Te luulette omistavanne niinku ihan helvetisti enemmän kuin muut. No kyllä, muuten tulee. Niin kauan kuin naapurin rapussa. niin kauan kuin poliisit ei tuu häätää noita lapsia vittuun tästä, niin me istutaan tässä. Miten te voitte toisten pivoille hävetä? Mä olen kylässä tässä talossa. Joo, no niin näyt ole. Niin olen. Sinä huudat vittu ikkunasta noille lapsille. Häpeä nyt helvettiin. Tässä asuu varmaan muitakin lapsiperheitä. Se tulee lanttu kestän lasten ääntä. Sä asut väärässä paikassa. Sä kuulet taloon. Ei näytä kestävän. Niin näyttää olevan. Ajat vittu lapset keinuista pois. Häpeää. No onko se sulta pois? On. Millä lailla? Mitä sä siinä menetät, jos ne keinuu tossa? Tää on häirintää. No sopii kyllä poliisien tulla sitä häätämään, että... Voi tyhmä. Ei, siis, millä vitu oikeudella sinä ajat ketään pois? Virkavalta voi tulla, jos tää on häirintää. Niin ne ei oo häiriöt, vaikka ne huutaa niitä. Jos tää on teidän mielestä häirintää, niin poliisit varmaan tulee. Poliisit ihan oikeesti. Millä tavalla se nyt tähän liittyy vittu? Jos nää sellaista yksityisalueita, niin eihän tää vieraat voi kävellä. Ei jumalauta. Tää on ihan hullu. Sivistys, joo. Vieläkin sivistys. Mä ymmärrän omakotitalot, ne on yksityisalueita. Minkä Ne omat tontit. Minne helvetin omaa pihaa? Onko mä sanoa, että mä oon tossa osukkeen omistaja? Sori, vaikka mä asun ihan eri kaupungissa. Mä oon kylässä täällä. Nyt puhut niin paljon paskaa, että oikein tekis meille oikeasti niinku vittu, että häpeän ihan sun puolesta. Millä helvetin oikeudella sä tuut sanoa näistä lapsista yhtään mitään? Me lähdetään sitten, kun ne poliisit tulee. Sä vittiin asut 3. kerroksella.